Minä vähän peutan. Visuaitetaan. Hei, tämä on musta. Onneksi noin maustuvaisia, koska siitä on vähän maustusta, niin sieltä tuli noin maustuvaisia. Hei, meri siellä! Avaa! Pule. Kadu. No, aika taitavaa ajamaan myyntiä. Vauvana äiti. Nyt menee aika kova minua. Aja suoraan vaan ja sulla jarru siinä. Jau! Onneksi minä jautin, muuten meni liian kovaa. Voitko mennä vätäkköön? Minä voitaisin nyt. No käännän aina, koska minä en ole mennä metsään. Okei, hyvä. Melkein kasvaa mustikoita. Pustuvaitoja on tuollaisia. Jau! Annas käydä. Heitä vaikka kiviä vähän. Käydäänkö postia? Ei oo postia. Missä ei ole? Siitä päällä. No. Ja sitten tonne pitäisi mennä. Voidaan mennä käymään siellä. Kaasu. Tuolla on joku eksyssi. Niin sinne ei kannata mennä. Mennään tänne. Ei oo eksyksi. Isi tietää reitin. Ai. Mutta missä on tämmönen työtahti vielä? Pitääkö mennä tänne? Mennään vaan. Onko se eksyssi vai ei? Onko tää sitten? Tänne voidaan mennä, joo. Voidaanko mennä takaisin mummilaan? Joo, voidaan kääntyä. Hyvä. Aika katsotaan mitä hyvää. Oho, eikä menee vähän. Mutta miten siinä on jo tohtori jäydät? Ei, Leukeilla ajoi aivan päällä.
isi. Minä jauhotin isi. Hulia vaan on. Joo, sen että minä jauhotin. Oikein hyvä. Niin sitten ei ole yhtä niin kova vauhti. Sitten tämä vauhti hidastuu minua. Jos ajaa, niin tuleeko sitten vahvemmas? Tulee. Mä ajan aika kovaa. Tänne päin. Mutta meidän pitää saada myyntiä. Haluatko se lataukseen? Joo, Okei. toska jos sitä loppuu Se on hyvä ajatus. Voidaan ajaa myöhemmin uudestaan. Joo. Sen tätä luottaa sen akku. Sitä oota. Ai. Joo, paina. Oikein. Tosi hyvä. Eteenpäin. Ja sitten. No, isi voi antaa johto sinne. Hei. Ja tai voi sitten peustaa.